Timo Gronruus 4642 kommentoi tohon mun ID3 ja 13 asteen pakkanen ABC-latausvideon, että kannattaako tämmöisiä dieseljormien runkkuvideoita julkaista ollenkaan, jos kyse on poikkeustilanteesta, jossa tietynlainen sähköauto ei ole paras vaihtoehto. Niin. Mitäköhän tuohon nyt sanois? Voisin sanoa Timolle nyt sillä tavalla, että joo, mä ymmärrän mitä sä tarkoitat. On tullut noihin e-vito-videoihin liittyen muutama vähän vastaavan tyylinen kommentti, että niinku aiheutat hallaa sähköauton maineelle. Okei, tää on nyt mun ihan rehellinen vastaus. Eli mä myönnän nyt ihan rehellisesti, että mä oon hyödyntänyt, tai itse asiassa tää koko homma lähti ihan vahingossa. Mä silloin viime keväänä julkaisin sen vähän näytellyn videon tosta e-viton lataamisesta täällä Äänekosken City Marketin pihan asiointilaturissa. Mä olin silloin ihan tässä YouTube niinku aloitteluvaiheessa, en ollut julkaissut silloin paljon sisältöä. Ja sitten vaan mulla tuli semmonen inspiraatio, että hei, tehdäänpä nyt tämmönen niinku vasemmalla takajalalla tämmönen vähän niinku kieliposkella video tästä e-viton lataamisesta. Ja sit mä olinkin ihan positiivisesti järkyttynyt, että oho, että tämähän lähtikin aika isosti, etenkin silloin kun en oikeasti saanut paljon näyttökertoja, niin se nousi jonnekin 20 000 näyttökertaan silloin. En tiedä paljon se nyt on. Taisi olla se otsikolla se video, että sähköautoilla ei tee mitään tai jotain tämmöistä. Silloin mä huomasin sen, että se sähköauto on joku tämmönen niinku taikasana tuolla netissä, että pistät vaan sähköauto plus joku negatiivinen uutinen tai asia, niin saat automaattisesti ihan sikana klikkauksia, niinku useimmiten. Tätähän niinku iltalehdet ja tämmöiset hyödyntää ihan siekailematta jatkuvasti noissa klikkiotsikoissaan ja moni muukin media, että ne lypsää sillä sähköauto-teemalla klikkauksia sivustolleen, koska niin kun, jos olette ikinä käynyt lukemaan niitä kommenttikenttiä niissä uutisotsikoiden alla, niin poikkeuksetta kaikki sähköautoihin liittyvät uutiset kerää ihan sikana kommentointia ja niin kuin aika kiivastakin. Niin se oli semmonen ensimmäinen herätys itselle, se sähköautolla ei tee mitään video, että sit mä huomasin, että hetkinen, että tällähän niinku lypsää niinku klikkejä ihan sikana tällä sähköautoteemalla. Ja myönnetään, mä oon hyödyntänyt sitä mun videoilla sähköauton tunteita herättävää ja polarisoivaa vaikutusta. Ja myönnetään, että mä oon hyödyntänyt etenkin e-vitoa ja sen surkeita sähköauto-ominaisuuksia ja kalastellut klikkejä YouTubessa. Ja siitä tuli ihan hyvä, harmi, että mä en muista missä se oli se kommentti, mutta tuli ihan hyvä kommentti tohon e-vitoon liittyen, että joku just kommentoi joskus aiemmin johonkin e-vito-videoon, että hei, että ei ole niinku reilua, että sä leimaat koko sähköautoskeneen niinku sillä, että sä tavallaan käytät tätä e-vitoa tämmöisenä esimerkkinä, että kattokaa miten vaikeita tää sähköautoilu on. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Sen takia mä oon pyrkinyt nykyään ainakin näissä mun uusimmissa videoissa niin pyrkinyt välttää semmoista otsikointia, että jos mä oon vaikka niin kuin jonkun e-vito-videon tehnyt, niin kuin mitä näitä nyt on ollut, että pakkasessa
riittääkö akku ja näin poispäin, niin mä oon pyrkinyt otsikoimaan ne sillä, että e-vitolla, tai niin kuin, on saattanut käyttää otsikossa sanaa sähköauto, mutta yksilöinyt sen, että e-vito. Elikkä et joo, se on ehkä vähän semmoista tasapainoilua. Ja mun mielestä siinä klikkiotsikoinnissa ei ole mitään väärää, kunhan ei niin kuin silleen tarkoituksellisesti aiheuta niin kuin tarkoituksellisesti mustamaalaa mitään tahoa tai juttua, että jokuhan voisi olla sitä mieltä, että mä oon mustamaalannut nyt sähköautoilun mainetta ja ratsastanut tavallaan siinä oman edun niin kuin takia, että on saanut sit klikkejä YouTubessa ja sitä kautta huomiota, mutta joo, mutta se siitä e-vitosta. Ehkä voisin nyt puhua vielä hetken tästä ID3 ja siitä ID3 latausvideosta. Tai se, kun oltiin siellä Pitkäjärven ABC:llä latailemassa. Elikkä siis nyt jos palataan tähän Timo Grönroosin kommenttiin, että kannattaako tämmöisiä dieseljormien runkkuvideoita julkaista ollenkaan, jos kyse on poikkeustilanteesta, jossa tietynlainen sähköauto ei ole paras vaihtoehto. No, ensinnäkin mä sanoisin, että tämä ID3 58 kilowattitunnin akkukoola, eli sillä keskimmäisellä omaa sen 420 noin kilometriä on se VLTP-range, joka sitten tietysti talvella putoaa pahimmillaan puoleen. Tässä on se joku, onko tässä joku vähän yli 100, onko 100 tai joku 100, no kuitenkin siinä 100 kilowatin niin kuin tienoilla on se huipputeho. Nostikohan ne jollain päivityksellä sitä vähän huippulatausteho, jonka mä oon muutamia kertoja kesäkelissä saanut. Talvellahan tää on aika onnetonta se eka lataus, mutta sit jos ajaisi pidemmän matkaa ja lataisi kahdesti suurteholaturilla niin kuin talvikelissä, niin sitten se toinen lataus alkaa mennä jo hyvin, kun se alkaa se akku olla lämmennyt. Mutta aina se eka lataus on hidas. Niin tämä ID3 on nyt se auto. Tämä on meidän perheen ykkösauto. Ja se ei ole mikään poikkeustilanne meikäläiselle, että me matkustetaan loma-aikana joku vähän pitempi reissu. Ja kuten mä siinä videollakin sanoin, että mua ei haittaa se pitkä latausaika ja sen takia siis laitoin sen sinne 100% sen lataus tavoitteen, koska mä tiesin jo etukäteen, että meillä tulee menemään yli tunti siinä meidän pysähyksessä siinä ABC:llä, eikä siihen liity mitenkään tää sähköautoilu. Me oltais voitu vaikka tulla lentämällä sinne Mikkeliin, niin me oltais silti, meidän pysähys olisi kestänyt yli tunnin, koska lapsiperheessä niin ei voi mennä aikuisen tahtiin, vaan on pakko mukautua siihen pienen lapsen rytmiin. Se oli se syy, minkä takia oli 100% lataustavoite ja minkä takia mua ei haitannut se pitkä odotusaika. Ja kuten tuossa aiemmin sanoin tästä ID3 huonoista lataustehoista, niin sekään ei ole mikään poikkeustilanne, että tämä lataa joka talvi yhtä huonosti kylmillä keleillä. Ja tuo oli yllättävä tilanne, että se laturi ei toiminut, se eka latauslaturi. Sitten vaihoin sitä ja se toimi. Ja mun mielestä mä olin ihan positiivinen ja sanoin niin kuin vielä, että kiitos ABC-sähköstä ja matka jatkuu. Että ehkä mä niin kuin haluaisin vaan sen sanoa, että, niin kuin, että jos tuo video oli niin kuin jonkun mielestä ihan hirveän provosoiva tai mustamaalas sähköautoilua, niin sit mä en voi sille asialle mitään. Että mä oon pahoillani siitä, mutta kuten siinä mun kanavan kuvauksessa lukee, että dokumentoin elämääni ja siihen liittyviä ilmiöitä. Elikkä hyvin lavea. Elikkä mä
mä dokumentoin sitä, että minkälaista tää mun elämä tämän 22 vuosimallin ID3 kanssa ja ton E5 kanssa ja ton pelletin kanssa ja nyt on ollut kryptoja ja tulee varmaan muitakin aiheita vielä. Niin, joo, anteeksi, nyt tää meni vähän tämmöiseksi vuodatukseksi, paasaukseksi, mutta ehkä niinku laitetaan tähän loppuun nyt tämmönen tiivistys, että ymmärrän Timo sun kritiikin, oon pyrkinyt parantaa tapojani, kuten nyt tässä ID3 latausvideossakin, niin otsikossa ei ollut sanaakaan sähköautosta. Niin jatkossakin mä pyrin siihen, että en niinku ratsasta väärällä tavalla tällä sähköautoilulla, vaan dokumentoin tätä meikäläisen elämää tämän sähköauton kanssa. Ja jos se nyt jonkun mielestä sitten on hirveän provosoivaa, niin mä en sit voi sille asialle mitään, että mä oon pahoillani. Et sitten ei välttämättä kannata katsoa näitä videoita. Mutta ehkä niinku muutenkin, mitä mä oon tälle vuodelle ajatellut. Tälle vuodelle on ajatellut, että pyrin tekemään haastatteluja. Puhutaan varmasti muustakin kuin sähköautoilusta. Mutta ehkä niinku se kantava teema tälle vuodelle itse ainakin ajattelisin tämän mun kanavan sisällön suhteen on niinku rehellisyys. Et mulla on ollut muutamia semmosia näyteltyjä pätkiä, mitä on tehnyt, muutamia semmosia testejä, missä on vähän vetänyt roolia. Mutta mä ajattelin, että tänä vuonna niinku voitaisiin oikeasti mennä pintaa syvemmälle ja olla niinku rehellisiä itselle ja teille katsojille. Ja niinku näyttää oikeasti kuka mä oon ja minkälaista tää meikäläisen elämä on. Ja katsotaan miten paljon uskallan raottaa ja näyttää teille. Mut joo, semmonen vuodatusvideo. Mä en tiedä minkälaisen julkaisenks mä tän tämmösenä vai mitä mä laitan, mutta niin. Mä lähden nyt hakemaan lomautuslappuja tuolta toimistolta ja hoitaa noita virallisia asioita, että toivotan teille kaikille hyvää alkanutta vuotta ja nauttikaa sähköautoilusta, jos teillä semmonen on tosiaan, että tää on mukava homma ja mukava harrastus, ainakin itselle, toivottavasti myös monelle muulle. Et ei muuta kuin positiivisin sähköautoterveisin kiitän ja kuittaan täältä Suolahdesta. Se on moro.